koske muhun. Älä tuu yhtään lähemmäs. Älä edes yritä. Täältä se ei kyllä löydä mua. Häh? Ai, se oli vain unta. Saa arvaan ollakin. Apua. Onneksi on olemassa Facebook, siellä voi kertoa kaiken. Ai, tänne tuli uusi kuva. Siis what? Mä näin sen hiiliökuvan? Ei. Mä näen sen takia, koska mä näin sitä unta. Mä en enää ikinä halua nähdä sua. Milloinkaan sisko herää? Mulla on niin ihan hirveä kipeä olo. Mä menen nukkumaan, mulla on sitä ihan sairaasti. Hyvää yötä koti. No, nähdään aamulla. Mitäs tuolla on? Häh? Mun on ihan pakko mennä herättää siskoa. Herää! Miksi sä herätit mut? Isosiskoja ei saa herättää tähän aikaan. Sisko, mä näin tosi pahaa unta. Joo, mä näen siitä vieläkin kuvia mun päässä. Ai jahas. Minä täytyy laittaa rillit päähän, että näin sinut kunnolla. No niin, eikäs. Mitä asiaa sinulla on? Mä näin jotain tosi pahaa unta. Anteeksi. Niin näitkin todella pahaa unta. Mutta se on vain unta, eikä unta tarvi uskoa. Niin, varmaan. Minä kuulin tuon! Minua ei kiinnosta. Sinähän et minulle noin puhu. Entäpä jos puhun? No et vaan puhu, nukkumatin kakkaystävä. Tää ei oo mikään nukkumattihattu, tää on mun unihattu. Niin, sulla on sellainenkin niin kuin pikku vauvalla. Idiootti. Minä kyllä kuulin myös tuon! Ai ja mua ei kiinnosta. Edelleenkin, sä et puhu mulle tollaan. Ja tää on sit mun oma koru. Voi varmana ole! On. Minun oma koruni. Ja sinä et minua määrää. Pikkusiskot ovat aina tuollaisia. Minä menen kertomaan äidille. Ehkä mä...